verran, että mä treenaan noin 10-11 kertaa viikossa. Ja jokainen treeni on sutkot kova, että ei se mitään semmosia kevytreeneitä. Loppu asti. Sanotaanko helppo, valmennettava, lähes perfektionisti on aina. Tänä vuonna noussut aika lähelle jo mitalitasoa EM-kisoissa ja tulevaisuudessa hänellä on kyllä täydet saumat siihen. Pikkusen pitää näistä kotiympyröistä lähteä ulkomaille enemmän leireilemään ja saada kansainvälistä niin kuin harjoitusvastusta enenevässä määrin, niin se mitallikin sieltä koittaa. Lähin tavoite tässä on heti ensi vuonna ottaa niistä alle 23-vuotiaiden kilpailusta Euroopan mestaruusmitalli. Se oli tällä kertaa niin lähellä, niin ensi vuonna se aika varmasti kyllä se, mitä ihme tapahtuu, niin pitäisi tulla. Ja päätavoite sitten on 2020 Tokio ollut tällä. Your big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will.